Mitähän se keskinäisyys on? En mä tiedä. Onkohan se jotain niinku yhdessä tekemistä ja turvallisuutta? Mitä lie? Mutta veikkaat jotain hyvää. Joo, en mikään tiedä. Tuu! Mennään ottaa selvää. Lähitapiola Itä on keskinäinen vakuutusyhtiö, joka toimii Pohjois-Karjalan sekä Ylä- ja Koillis-Savon alueella. Me ollaan yksi Lähitapiola-ryhmän 20 itsenäisestä alueyhtiöstä ja asiakkaita, eli omistajia, meillä on noin 86 000. Lähitapiolan historia ulottuu 1700-luvulle asti paloapuyhdistyksiin, joita aikanaan perustettiin pitäjiin vastaamaan keskinäisestä avunannosta, jos sattuu tulipalo kohdalle. Keskinäisyys on siis kulkenut yhtiömuotona ihan alusta asti vuosisatojen läpi tähän päivään. Keskinäisyys yhtiömuotona tarkoittaa sitä, että vakuutuksen ottajat on yhtiön osakkaita. Eli yhtiö ei pyri tuottamaan voittoa jollekin ulkopuolisille sijoittajille, vaan tavoitteena on tuottaa palveluja, jotka vastaavat mahdollisimman hyvin asiakkaiden tarpeisiin. Vaikka keskinäisen yhtiön toimintaa ohjaa asiakkaan etu eikä voiton maksimointi, niin sen on kuitenkin pyörittävä liiketoiminnallisesti kannattavasti ja tuotteiden on oltava sisällöltään sekä hinnoittelultaan kilpailukykyisiä. Et ihan pelkkä aatepohja ei nykymaailmassa riitä siihen, että valitaan jonkun tietyn yhtiön asiakkuus. Kato, toi auto niinku. Keskinäisen yhtiön toiminnassa paikallisuus on perinteisesti ollut suuressa roolissa ja se on meidän toiminnan pohjana edelleenkin. Lähitapiola on yleisesti vallitsevasta suuntauksesta poiketen hajauttanut toimintaa entistä enemmän sen sijaan, että oltaisiin keskitetty sitä. Hyvä esimerkki tästä on koko liikennevakuutuskannan siirtäminen viime kesänä yhdestä keskitetystä yhtiöstä näihin paikallisiin alueyhtiöihin. Keskinäisyyden taustalla oleva aate on samanlainen kuin osuuskunnissakin, että omistetaan yhdessä, vastataan mahdollisimman hyvin niihin omistaja-asiakkaiden tarpeisiin ja hallinto valitaan asiakkaiden keskuudesta, jaetaan voitot sitten yhteiseen hyvään. Mutta keskinäinen yhtiö eroaa osuuskunnasta kuitenkin sillä lailla, että yhtiön omistajaksi tulee ihan vaan olemalla asiakas, että ei tarvitse erikseen liittyä jäseneksi tai maksaa mitään osuusmaksua. Että kun asiakas ottaa vakuutuksen keskinäisestä vakuutusyhtiöstä, niin hänestä tulee myös yhtiön äänivaltainen osakas. Konkreettisesti keskinäisyys näkyy meillä muun muassa siinä, että voitot jaetaan sekä suoraan omistaja-asiakkaille asiakasetuina, että panostamalla koko aluetta hyödyttäviin hankkeisiin. Tällaisesta voisin mainita esimerkkinä vaikkapa meidän DEFFA-hankkeen. Nyt loppuvuodesta 2017 me hankittiin 21 defibrillaattoria, eli sydäniskuria, ja ne sijoitettiin tähän meidän idän toiminta-alueelle asiakkaiden ehdottamiin paikkoihin. Maailman muuttuessa myös vakuutusala muuttuu, ja perinteisen vakuutusyhtiön sijaan Lähitapiola haluaa olla elämänturvayhtiö. Se tarkoittaa sitä, että me tarjotaan kokonaisvaltaisia ja ennakoivia palveluja terveyden, talouden ja turvallisuuden alueella koko sen asiakkaan elämänkaaren ajan.